Tampereen Vuoreksessa osoitteessa Asuntamaan rinne 1 sijaitsee avainasuntojen asumisoikeuskohde, johon kuuluu kerrostalo ja 4 paritaloa. Vehreä ja persoonallinen asuinalue tarjoaa niin luonnon lumoa kuin nykyaikaista kaupunkiasumista. Lähipalveluihin voi poiketa jalkaisin. Vuoreksen puistokadun varresta löytyy ruokakaupat ja muita palveluja. Myös kouluun on kävelymatka. Toimivat bussiyhteydet kulkevat niin keskustaan kuin Hervantaankin. Vuonna 2015 valmistuneessa kohteessa on koteja yksiöistä 4 huoneen asuntoihin. Paritalojen huoneistot ovat 2-kerroksisia. Asuinhuoneiden lattiat ovat laminaattia ja kylpyhuoneet kokonaan laatoitettuja. Taloyhtiön ilmainen pesutupa ja kuivaushuone tekevät arjesta sujuvaa. Tule viihtymään Vuorekseen. Jätä hakemus jo tänään. Avainasunnot. Avain viihtyisään kotiin.